Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen hämähäkki tulee sun huoneeseen ikinä. Älä siis riskeeraa, vaan jätä tykkäys ja tilaa kanava. No niin, eli morvaa kaikille, se on Hyge täällä ja tervetuloa uuden videon pariin taas kerran. Tässä videossa me tullaan käymään läpi 5 lentoa, jotka meni pahasti pieleen. Lentäminen on todella nopea ja kätevä tapa päästä paikasta A paikkaan B, esimerkiksi johonkin lomakohteeseen tai töiden takia. Myös totta kai lentämisessä voi tulla erilaisia vikoja ja vahinkoja kesken lennon. Ja tää voi olla välillä aika vaarallista. Ja tässä videossa me tullaan käymään läpi 5 erilaista klippejä, jossa nämä lennot menee todella pahasti pieleen. Ja tää video kannattaa katsoa ihan loppuun asti, koska viimeisessä klipissä mä tuun näyttämään teille tyypin, joka kuvaa hänen viimeisiä hetkiään kameralla, kun tää lentokone on syöksymässä maahan. Mutta sitten tapahtuu jotain todella ihmeellistä. Mä en voi kertoa enempää, eli kattokaa video loppuun asti. Ja mä aion taas tänä viikonloppuna pelata teidän katsojien kanssa Fortnitea, eli jos myös sä siellä ruudun toisella puolella haluat päästä munkaa pelaamaan, niin kuuntele tarkasti. Jos sä haluat päästä munkaa pelaamaan täysin ilmatteeksi, niin tilaa mun kanava, tykkää tästä videosta, käytä koodia Hoge itemshopissa Fortniteissa, vaikka et ostaiskaan mitään sieltä shopista, niin käy laittamassa se koodi, ja kommentoi lopuksi, mikä sun Fortnite tai Epic Games pelinimi on, tämän videon kommentteihin. Ja ne, jotka on liittynyt mun Discordiin, ja laittanut siellä Fortnite-koodiosion kuvan siitä, että ne on käyttänyt mun koodia, niin pääsee aina ekana pelaamaan. Eli kannattaa liittyä Discordiin. Ja erittäin mahtavaa viikonloppua kaikille teistä, jotka katsoo tätä videoa, kun tää tulee. Ja lähdetään nyt tsekkaamaan 5 pahasti pieleen mennyttä lentoa. Tsekataan nää. Numero 5. Laskuvarjohyppääjät. Laskuvarjohyppääminen on todella extreme laji sekä harrastus, johon hirveän moni ei ehkä uskalla lähteä, mutta ne, jotka tätä harrastaa ja tekee aktiivisesti, tietää sen, että tämä antaa todella kovan adrenaliiniryöpyn sille, joka tätä tekee, ja se on yksi isommista syistä, minkä takia ihmiset tätä tykkää tehdä. Niin kuin kaikissa harrastuksissa, niin myös tässä laskuvarjohyppäämisessä voi olla erilaisia haittapuolia ja vaaratilanteita, ja yksi niistä vaaratilanteista tallentui kameralle, kun tämmönen pariskunta oli hyppäämässä laskuvarjohyppyä, ja lentokone meinasi lentää niiden vierestä ja osua niihin. Ja mä voin nyt selventää tähän väliin kaikille, että tässä videossa ei tule olemaan mitään graafista sisältöä tai mitään semmosia raakoja tilanteita, eli älkää huolehtiko siitä, tääkin klippi päättyy onneksi hyvin, mutta käydään nyt tähän väliin tsekkaamassa, että mitä tässä oikein tapahtuu ja mitä olisi voinut tapahtua. Numero 4. Lintu suihkumoottorissa. Suihkumoottoreita löytyy miltei kaikista lentokoneista, mukaan lukeen totta kai matkustajalentokoneista ja esimerkiksi hävittäjistä. Ja tää suihkumoottori on tosiaan tärkein tai melkeinpä tärkein osa sille, että minkä takia lentokone liikkuu eteenpäin. Ja totta kai kun on kyse näin tärkeästä osasta, niin olisi todella tärkeää, että missään vaiheessa lentoa tai lennolle lähtöä sinne suihkumoottoriin ei mene mitään epämääräistä, varsinkaan mitään lintuja tai muita, jotka voi vioittaa tai jopa rikkoa sen koko suihkumoottorin. Tässä meidän tulevassa klipissä lintu itse asiassa ikävä kyllä lentää tämmöiseen suihkumoottoriin. Ja onneksi tässä kävi semmonen tuuri, että tämä lentokone ei vielä ollut ehtinyt lähteä tosta kiitoradalta, vaan oli vasta niinku lähössä siitä, koska tämmönen tapaturma olisi paljon vaarallisempi, jos tämä lentokone olisi jo ilmassa valmiiksi jossain todella korkealla ja silloin lintu lentää sinne suihkumoottoriin. Mutta yleisten turvallisuusmääräysten takia tämä lento jouduttiin totta kai keskeyttämään tämän pikku tapaturman takia, joka on ihan ymmärrettävää, koska ei voi tietää loppujen lopuksi, että minkälaista vahinkoa tommonen lintu saa aikaan, jos se sinne suihkumoottoriin onnistuu löytämään tiensä. Ja hei, tähän väliin mulla on kysymys kaikille tämän videon katsojille, mihin kaikkien kannattaa vastata kommenteissa. Kumpi olisi teidän mielestä pahempi tapaturma? Semmonen, mikä tapahtuu merellä, vai semmonen, mikä tapahtuu ilmassa? Mutta sen pidemmittä höpinöitä käydään tsekkaamassa tää klippi, josta mä just teille puhuin. Numero 3.
Lentokone vioittuu ilmassa. Okei, mä voin tähän väliin sanoa teille, että mä oon semmonen ihminen, joka yleensä ajattelee kaiken järjellä ja logiikalla, mutta jos mä joutuisin tilanteeseen, jos se mun lento tai lentokone vioittuu ilmassa kesken sen lennon, niin voisi olla pieni paniikki alkamassa ainakin mulla. Ja voisi olla, että mua pelottaisi vähän sen, totta kai riippuen siitä, että mikä tilanne on kyseessä ja onko se kuinka paha vika. Mä voin aika varmasti sanoa, että kaikkia meistä pelottaisi enemmän tai vähemmän, jos me saatais tietää, että meidän lentokone on vioittunut kesken lennon. Ja tämmöiset tapaukset, missä lentokone vioittuu kesken lennon, on ehkä yksi isommista syistä, minkä takia jotkut pelkää lentämistä yli kaiken. Ja mä oon aika varma, että jos tälleen tapahtuisi jollekin lennolla olevalle tyypille, niin se varmaan alkaisi pelkäämään lentämistä. Mutta kaikkien teidän onneksi, jotka tää ehkä vähän voi pelätä, niin mä voin sanoa teille, että nämä lentotapaturmat ja lentoonnettomuudet ylipäätänsä on todella todella harvinaisia nykyään, eli niitä ei tapahdu melkein ikinä. Mutta käydään tähän väliin tsekkaamassa tää klippi, missä tää lentokone oikeasti vioittuu ilmassa, ja kattokaa tää todella tarkasti, niin te huomaatte, että miten nämä ihmiset reagoi ja toimii tässä tilanteessa. Tsekatkaa tää. The plane is going down, spiraling into the ocean. A mad scramble as water fills the inside of the plane. Survivors going for the exit. Numero 2. Siipitulessa. Mä voin tähän kaikkien helpotukseksi sanoa, että tässä klipissä ei tosiaan mitään kuolonuhreja tai muuta ollut, eli tää päättyi kumminkin totta kai hyvin loppujen lopuksi, mutta tää voisi olla oikeasti todella todella pelottavaa ja ehkä aiheuttaa jopa elinikäiset traumat lentäjille ja lennolla oleville ihmisille ylipäätänsä, koska miettikää, että te ootte lentokoneessa esimerkiksi matkalla johonkin mahtavaan lomakohteeseen, mitä te ootte oottanut todella kauan, ja kesken sen lennon te saatte kuulutuksen, että teidän lentokoneessa on toinen siipi tulessa ja se on vioittunut. Siis tossa vaiheessa, jos ihmiset ei ala panikoimaan, niin se on oikeasti aikamoinen ihme. Syytä sille, että miksi toi lentokoneen siipi oli vioittunut ja syttynyt tuleen, no sitä ei kerrota tässä klipissä jostain syystä. Mutta jos joku teistä tietää paremmin ton taustan tolle klipille, että minkä takia se oli vioittunut, niin laittakaa ihmeessä kommenttia, koska mua kiinnostaisi tietää enemmän tästä aiheesta. Mut nyt te ootte varmasti kaikki jo oottamassa seuraavaa klippiä, eli mennään tsekkaamaan se ja kattokaa tää klippi tosiaan todella tarkasti ihan sinne loppuun asti. Numero 1. Marty Martinez. Yhdysvaltalainen Marty Martinez oli tosiaan Southwestin lennolla numero 1380, joka oli menossa Philadelphiaan päin. Ja tää lento jouduttiin pysäyttämään ja tää lentokone joutui tekemään pakkolaskun moottorivian vuoksi, joka on todella vakava vika. Kaikista vioista tämmönen moottorivika on semmonen, mitä kukaan ei todellakaan halua tapahtuvan kesken lennon. Ja tää lentokoneen pakkolaskeutuminen oli niin paha ja niin ankara tai vaikea, että Marty Martinez oikeasti luuli, että tää oli hänen viimeinen lentonsa ja viimeisiä hetkiään maailmassa. Ja hän myös kuvasi tämän kaiken Facebookiin just sen takia, että hän luuli, että tää on niin kuin hänen viimeisiä hetkiään. Mut onneksi näin ei ollut, vaan Marty Martinez selvisi elossa tästä ja kaikki totta kai päättyy hyvin, mutta tää voi olla oikeasti todella traumaattista ja varmasti olikin myös Martylle todella traumaattinen kokemus. Ja me mennään ihan kohta tämän viimeisimmän ja mielenkiintoisimman klipin pariin, mutta tähän väliin pieni tiedotusasia kaikille tämän videon katsojille. Elikkä mä oon tehnyt täysin uuden listavideokanavan nimeltä Boomi. Tälle Boomi-kanavalle tulee Suomen parhaita ja mielenkiintoisimpia listavideoita, eli jos teitä kiinnostaa listavideot erilaisista aiheista, kuten faktoja, mitä te ette ehkä tiennyt Suomesta, niin käykää tilaamassa toi Boomi-kanava. Siellä uusimmassa videossa on semmosia faktoja Suomesta, mitä läheskään kaikki ei tiennyt, ja ne on todella mielenkiintoisia. Te ette halua missata niitä. Mut sen pidemmittä puheitta, tilatkaa Boomi, ei vie kuin pari sekuntia, ja lähdetään tsekkaamaan tää viimeinen klippi tässä videossa. Tähän väliin mä en voi sanoa sulle mitään muuta kuin kiitos.
Kiitos sulle, että sä katsoit tämän videon ihan loppuun asti ja kiinnostuit tästä videosta niin paljon, että sä jaksoit katsoa loppuun asti. Mä arvostan sitä todella paljon ja mä suosittelen lämpimästi, että tilaat mun kanava ja tykkäät tästä videosta, jos et niin on vielä tehnyt. Ja kaikille, jotka katsoi videon loppuun asti, kertokaa mulle nyt kommenteissa, mikä teidän lempariruoka on. Mun lempariruoka on joko hernekeitto tai pizza. Ja tähän väliin klikatkaa jompaa kumpaa näistä ruudun näkyvistä videoista, niin voitte jatkaa videoiden katselua. Me nähdään siellä, mutta tähän väliin se olisi mun elikkä Högen puolesta. Morjes!